Santun. Ootko ikinä ajatellut muuttaa Venäjälle tsaariksi? Hei Markus Myrskö. Monesti. Saanko mä heti freespinnin? Sitten niitä jätkiä ihan pirusti. Jätkiä niin pirusti. Vielä tarvitaan 5 kappaletta. 2 kappaletta vielä. Hyvä. Sieltä tulee 10 eskoa. Jatketaanhan. Mä tykkään susta Markus kanssa hirvittävän paljon. Nyt sitten akkoja niin bergereesti. Ai. Nyt näyttää vähän pahalta. Ei oo akkoja! 5 tarvitaan 2 spinnillä. Kyllä, sieltä tulee. Parikymppiä sieltä. 43x. Sitten kalleja pitää tulla ihan monsterimäärä. Ai. Kalleja. Kyllä. Enää 3. Kyllä! On 30, se on 75 heti. Nyt S-iä 12, niin se on 40 siihen lisää vielä. 10 vielä. Jatka. Jyskytä. 6 vielä. 4. Come on. Kato, noin meni päätyä. Paljon toi maksaa? Mitä vittua? Bam! Nyt ollaan lähellä kanelia. Nyt ollaan todella lähellä kanelia. Hyi saatana. Ja päästiin. Se on kanelihommia. Yes! Annahan noita vielä. Kanelit on auki. Ai jumalauta, mikä startti. Nyt ei tota saa, tota ei kyllä saada enää. Ei millään. Ai. Mut erittäin nam! Vittu mikä alku. Yes! 524x. Heksen kessen. Haukutteko tätä peliä vielä?